No niin, aloitetaan uudelleen ja menemme sitten Danielin kirjan 4. lukuun. Otan vähäksi aikaa, että kaikki pääsee paikalle. Viime kerralla me näemme, että Jumala pelasti ne 3 miestä palavasta pätsistä ja nöyrytti Nebukadnessarin samoin ajoin. Ja vaikka hän nöyrtyi tämän patsin tapauksessa, niin me näemme 4. luussa, että se ei ollut vielä tarpeeksi. Ja tänä illan otsikko tähän Raamatun tuntui tulee sananlaskujen kirjasta 18.22. Tuhon edellä miehen sydän ylpistyy, mutta kunnian edellä käy nöyryys. Tuhon edellä miehen sydän ylpistyy, mutta kunnian edellä käy nöyryys. Tämän pätsin tarinan aikana se oli jo toinen kerta, kun Jumala kosketti Nebukadnessarin sydäntä. Ensimmäinen kerta oli, kun Danieli antoi Nebukadnessarin ensimmäisen unen selitys. Ja tässä toinen kerta oli, kun Jumala näytti, että hänen käsi oli väkevämpi, vahvempi kuin Nebukadnessarin käsi. Hän sanoi, että kuka on se Jumala, joka voi teitä pelastaa minun kädestäni. Mutta Jumala osoitti, että hänen käsi on vielä vahvempi, väkevämpi kuin kukaan kuninkaan käsi. Ja yli suuremman kuninkaan ylitse on aina Herra, joka on korkein ja ylein. Ja me luemme Danielin kirjan ensimmäisessä luvussa näin. Minä Nebukadnessar elin rauhassa talossani ja onnellisena palatsissa. Tämän pätsin jälkeen niin hän oli hyvin onnellinen. Ja kaikki kävi oikein hyvin. Ihan siihen asti, että tuli tämä yö, missä oli toinen uni. Ja tämä uni oli kauhettava. Se on hirvinen uni. Ja tietenkin hän ei tietänyt enempää tällä kertaa kuin ensimmäinen kerta, mitä tämä uni merkitsee. Ja hän kutsuu kaikki ne samat, jotka tuli ensimmäisen kerran hänen luokseen, että ne selittäisi hänelle unen. Toinen jäi sanoo näin, minä näin unen ja se kauhistui minua. Unikuvat, joita minulla oli vuoteessa, niin minun pääni näyt pelästyttivät minut. Niinpä ajoin käskyn tuoda eteeni kaikki Baabelin viisaat, jotta he ilmoittaisivat minulle unen selityksen. Söjön tulivat tietäjät, maanajat, kaldialaiset ja tähtien selittäjät. Ja minä kerroin heille. Tällä kertaa hän kertoi. Ensikertana hän halui tietää, että mikä hänen uni oli. Hän ei kertonutkaan kaikille näille, mikä uni oli. Että ne piti kuitenkin antaa selityksen. Ja Jumala osoitti, että hän tietää kaiken ja näytti sen Danielin kautta. Mutta tällä kertaa voi olla, että tämä oli jostain niin kuin esimerkki, että hän on nörtynyt vähäsen. Mutta ei vielä tarpeeksi. Tällä kertaa hän ei niin kuin halunnut vaatia, että hän olisi niin kuin Jumala. Tähän kertoi. Että näyttää siltä, että jollain tavalla niin se, mitä nämä 3 miehet, Shadrach, Meshach, Abednego ja Belshazzar, siis Daniel, oli sanonut ja julistanut, niin se alkoi työskentellä hänen sydäntä. Ja hän hän sitten selittää unen. Minä kerroin heille unen, mutta he eivät voineet ilmoittaa minulle sen selitystä. Ei enempää kuin ensimmäinen kerta.
mä en tiedä mitä nämä kaverit oli tekemässä, mutta varmasti sai hyvän palkan kuukauden lopussa, mutta ei tehnyt mitään. Mutta viimein tuli eteeni Daniel, jonka nimi oli Belshazzar minun jumalani nimen mukaan, ja jossa on pyhien jumalien henki. En ole vielä ymmärtänyt, että oli vain yksi pyhä henki, eikä pyhien jumalien henki. Ja hän tuli mieleen minun, ja minä kerroin hänelle unen. Belshazzar, sinä tietäjien päämies. Minä tiedän, että sinussa on pyhien jumalien henki, eikä mikään salaisuus ole sinulle liian vaikea. Nämä ovat uneni näyt. Ilmoita siis sinä niiden selitys. Ja Daniel hän kuuntelee, mitä Nebukadnezar oli niin kuin sanottavaa. Ja nämä olivat pääni näyt, sanoo Nebukadnezar. Joka vuotella, näin vuotella, niin katso, oli puu keskellä maata. Se oli hyvin korkea. Puu kasvoi ja vahvistui, ja sen latva uloitti taivaaseen, ja sen näkyi aina maan ääreen asti. Sen lehvät olivat kauniit ja hedelmät runsaat. Siinä oli ravintoa kaikille. Sen alta etsivät varjoa kedon eläimet, ja sen oksilla asuivat taivaan linnut. Kaikki elävät olennot saivat siitä ravintonsa. Pääni näyssä, joita minulla oli vuoteessani, minä näin, kuinka taivaasta astui alas pyhä valvojen enkeli. Hän huusi kaiken voimen, hakataa puu poikki ja karsikaa sen oksat, riipikää sen lehvät ja viskelkää hajalle sen hedelmät. Paetkoot eläimet sen alta, linnut sen oksalta, mutta sen kanto juurien jättäkää maahan. Rauta ja vaski kahleissa kedon ruohikkoon. Taivaan kasteesta se kastuukoon, ja eläiten kanssa se saakoon osansa maan ruohosta. Sen sydän muututaan niin, ettei se enää ole ihmisen sydän, sillä annetaan eläimen sydän. Näin siltä kulukoon seitsemän aikaa. Tämä on säädetty valvoja-enkelien päätöksellä, ja näin ovat tästä asiat pyhät enkelit sanoneet, jotta elävät tietisivät, että korkein hallitsee ihmisen valtakuntia ja antaa kenelle tahtoa ja nostaa niistä valtaan vaikka ihmistä halvimman. Tämä on unen, mikä minä kuningas Nebukadnezar näin, ja sinä Belshazzar ilmoita sen selitys, kuin yksikään valtakuntaani viisasta ei pysty sitä minulle ilmoittamaan, mutta sinä pystyt siihen, sillä sinussa on pyhien henkeli, jumalien henki. Hän luotti Danielin oikein paljon. Ja hän oli ymmärtänyt, että Danielissa oli jotain muuta kuin kaikissa näissä muissa miehissä. Hän oli nähnyt, miten Jumala oli sallinut hänen viisautta ja kuinka Jumala oli pelastanut hänen kaverinsa Pätsistä. Että hänellä alkoi olla sydämessään jonkunlainen Jumalan pelko, vaikka ei ymmärtänyt ihan täysin, kuka tämä Jumala on. Mutta aika usein Jumala tekee vielä tänäkin tämmöistä työtä. Että hän kutsuu ja kutsuu edelleen, puhuu tavalla tai toisella. Ja monet on tullut monta kertaa kuuntelemaan Jumalan sanaa ennen kuin heidän sydän nöyrtyy niin paljon, että he tulevat ja tekevät parannuksen Jumalan eteen. Meidän pitää olla kärsivällisiä. Ja jatkuvasti jakaa Jumalan sanaa uskollisesti, niin kuin teki Daniel. Hän oli uskollinen siinä, että hän aina julisti, mitä on oikein ja mitä on totta. Se on vaan Jumalan sanan julistuksen kautta, kun ihmiset, jopa
ne, joka on suuret tai pienet, mutta joilla on kovat sydämet, voi muuttua. Ja pikkuhiljaa, se on niin kuin pisara, kun menee kiveen, kun siinä tulee kolo. Ja Jumalan sana on aina voimakas. Ja tämä tarina tässä, mitä me olemme luennut, niin se näyttää, että Jumalan sana on aina voimakas. Että totuus löytää aina jollain tavalla oven sydämeen. Ja joskus sen totuuden otetaan vastaan ja joskus totuuden hyljetään. Ja Daniel, hän kuulee ja hän kauhistuu. Siksi hän sai tietää heti, mitä tämä merkitsee. Ja meidän pitää muistaa, että tämä oli pieni juutalainen kaveri, vaikka hän oli maanajan ja tietien päämies, hän ei ollut samalla tasolla kuin kuninkaiden kuningas Beltsassar, eikä Nebukadnessar, joka oli sen ajan suurin mahtava ruhtinas. Ja hän sanoi näin. Daniel, jonka nimi oli Beltsassar, hämmentyi hetkeksi ja hänen ajatuksensa peloittivat häntä. Silloin kuningas lausui, Beltsassar, älä anna unen ja sen selityksen pelottaa itseäsi. Miksi hän pelkäsi niin paljon? Juuri sen takia, että tämä uni, se alkoi koskettaa ruhtinasta tätä suurta kuningasta. Ja hän sanoo näin, Herrani, koskeeko uni vihollisiasi ja sen selitys vastustajesi? Että olisi hyvä, että tämä voisi koskea jotain muuta, paitsi sinua. Mutta vaikka se oli hämmästynyt, vaikka hän pelkäsi, hän tiesi, että hän piti sanoa, mikä totta on. Hän tiesi, että hänellä oli nytten pakko selittää, siksi hän ei ollut siellä oman tahdon mukaan. Hän oli siellä Jumalan tahdon mukaan. Ja kun Jumala lähettää palvelijansa, kun Jumala lähettää meidät, hän meille antaa myös viisauden ja voiman hengen kautta, että me voimme sanoa, mitä totta on. Jos me haluamme olla uskollisia Jumalan sanaan ja Herramme. Hän on sanonut, että minä olen teidän kanssa maan loppuun asti. Ja jopa hän sanoo, että kun te tulette olemaan kuninkaiden edessä ja ylipappien edessä, älkää pelkääkö. Siinä hetkessä Pyhän Henki antaa teille, mitä te tulette sanomaan. Herra vahvistaa aina oman työntekijänsä. Hän vahvistaa lapsensa. Hän rohkehtaa meitä niin, että me voisimme julistaa, että vielä tänäkin Jeesus on tie, totuus ja elämä. Niin vaikka hän kauhistui, hän alkoi selittämään, mitä tämä merkitsee kuninkaalle. Ja hän sanoi, että tämä puu, kun sinä näit, se on sinä, kuningas. Mutta tämä puu tulee katkemaan, se sahataan poikki. Ja kaikki valta, mitä sinulla on ollut, se alkoi häipyä. Sinä olet kasvanut ja vahvistunut, sinun mahtisi on kasvanut ja ulottuu taivaaseen asti, ja sinun valtasi maan ääriin. Sinä kuningas näin pyhän valvojen enkelin astuvan alas taivaasta sanovan, hakattaa puu poikki ja hävittäkää se. Mutta, ja tämä on aina hyvä, mä rakastan tätä sanaa, mutta, se vaihtaa ihan perspektiiviä, hevitetä, mutta. Mitä mutta? Mutta jätäkää sen kanto maahan juurien rauta- ja vaskikahleissa kedon ruohikkoon. Että
Se saattaa, mutta jotain jää. Mä tiedän, jos teillä on ollut puutarha, saanut niin puuta, meillä on semmoinen, mikä se hasselnöt on ruotsiksi. Mitä? Joo, jonkunlainen pähkinä. Sitä mä sahasin ja yritin niin saada pois ja se vaan kasvoi uudelleen. Siinä oli niin paljon voimaa siinä kannassa, että sitten piti tulla tätä ukrainainen kaveri ja se tuli juurinen pois, niin silloin se ei ollut enää mitään. Mutta kun juuret oli, niin vielä kannassa oli voimaa. Ja tämä oli kuitenkin joillain tavalla laki, sanoi, sinä olit ylpenyt ja Jumala tulee rangaistamaan. Mutta se on myös evankeliumi. Jotain jää ja siitä elämä voi uudelleen syntyä. Kun me sanomme ihmisille, että sinä olet syntinen ja sinä menet kadotukseen, meidän pitää sanoa myös, että Jeesus Kristus on maksanut sinun velkasi. Hänet tehtiin, niin kuin sanottiin alussa, hänet tehtiin synniksi, että me tulisimme vanhurskaaksi Jumalan edessä. Niin hän sanoi totuuden, mitä piti tapahtua kuninkaalle. Ja sanoi, taivaan kasteesta se kastukoon ja sen osa olkoon kuin kedon eläinten, kunnes sen ylitse on vierinyt 7 aikaa. Kuningas, unen selitys ja korkeimman päätös, joka koskee Herranin kuningasta, on tämä. Sinut ajetaan pois ihmisten parista ja sinun asunpaikkasi on oleva kedon eläinten joukossa. Sinä joudut syömään ruohoa kuin härät ja sinä kastut taivaan kasteesta. Niin näin vieri ylitse 7 aikaa, kunnes tulet tietämään, että korkein hallitsee ihmisten valtakuntia ja antaa ne kenelle tahtoo. Kuka meissä on uskalsi sanoa edes pienelle ihmiselle näin? Kuka menisi julistamaan, no meidän kuninkaalla täällä Ruotsissa ei ole paljon valtaa, mutta kuitenkin. Mennä sinne linnaan ja sanoa, hei kuningas, mulla on pikkuinen sana Jumalta sulle. Sinut ajetaan pois. Sinä alat muuttumaan häräksi. Sä oot syönyt kaikkia, mitä sinun kokkisi tekee, mutta nyt sä tulet syömään ruohoa. Joo, en tiedä, jos meillä olisi tarpeeksi rohkeutta mennä sanamaan, vaikka se tulisikin meidän sydämelle Jumalan kautta. Danielille oli. Ja se ei ollut pikkukaverin edessä. Tänään ei ollut niin mahtavaa ruhtinasta kuin Nabukadnessar tänä aikana. Vaikka menisin Putinin luo tai Xi Jinping Kiinaan. Ne on pikkupoikia kuitenkin verrattuna Nabukadnessariin. Niin Daniel, hän antaa kuitenkin neuvon kuninkaalle. Ja me luemme jaessa 24, vähän sen ennen, sen vuoksi kuningas 24, olkoon neuvoni sinulle mieluisa. Vapaudu synneistäsi tekemällä hyvää ja pahoista teostasi armahtamalla köyhiä. Ehkä silloin onnesi kestää. Hän antaa neuvon kuninkaalle. Mitä hän pitisi nyt tehdä Jumalan edessä? Ja tämä on aika, tullut monille aika hankala Raamatun paikka ja jae. Ja tämä on käytetty katolisessa kirkossa monen kertaa sanoen, että sinä voit hyvien tekojen kautta tulla odolliseksi Jumalan edessä. Että jos sinä annat, teet hyvää niille, jotka on köyhiä,
jos sinä teet paljon hyviä tekoja, niin Jumala tulee ottamaan sinut vastaan. Mutta onko se tämä, mitä Daniel oikeastaan haluaa sanoa, että sinun omien tekojen kautta pelastut? Eikö se ollut hänen synti, että hän oli jo ylpeä nyttekin? Ja hän olisi tulisi vielä ylpeämmiksi, jos voisi sanoa, että minä olen tehnyt niin paljon hyvää, että nyt Jumala pitää minut ottaa vastaan. Että hän pitää minulla aukasta kaikki taivaan ovet. Se on ihan vastapäätä, mitä hänen syntiä, hänen vaikeus sydämessä oli. Tietenkin Jumalan sana ei sano, että me voimme teon kautta olla otollisia Jumalalle. Ainoastaan yhden teon kautta voimme olla otollisia Jumalalle. Ja se on Jeesuksen Kristuksen ristin työn kautta. Ainoa työ, mikä me tulemme näkemään iankaikkisesti taivaassa. Ainoa ihmisten työ, mikä taivaassa on. On ristin naulut Herra ja ne haavat, mikä hänen ruumissa on. Iankaikkisesti meille julistamaan, että hän lunasti meidät ja antoi oman elämän kautta, vilpitymän elämän kautta meille syntisille iankaikkisen elämän. Ei ole mitään muuta. En osaa hebrean kieltä, mutta mä osaan lukea kirjoja. Ja yksi käännös suomeksi tästä jaesta voi olla: vapauta itsesi syntisesti vanhuskaudella. Taikka syntisi vanhuskaudella murtukoon. Meillä ei ole vanhurskautta, ainoastaan Jumalan vanhurskaus, jota meille lasketaan Jumalan rakkauden kautta, on se, mitä meidät voi vapauttaa meidän synnistä. Ja kun me tulemme nöyränä Jumalan eteen, niin hän uudistaa meidän sydämet ja sitten me voimme tehdä hyvää. Sitten me voimme olla köyhille armollisia. Että se on nöyryys, se on parannus, se on uusi elämä ja sen jälkeen me voimme tehdä sitä, mitä Daniel sanoo. Ja tämä on ihan se, mitä tapahtui, kun me luemme Luukan evankeliumin 19. jae, Sakkeuksen tarina. Sakkeus tuli alas nopeasti. Mun pitää olla sun talossasi tänään. Hän tuli alas. Hän ei jäänyt puuhun. Hän tuli alas ja hän sanoi Jeesus, että tule kotiin. Tule sisään minun kotiin, mutta se on vielä enemmän. Se tulee minun, minä avaan sydämen sulle. Ja mille me voimme tietää, että hänen sydän nöyrtyi? Puolet, mitä minä omista manaan köyhille. Ja jos on tehnyt jotain väärin, minä annan 5 kertaa takaisin. Tämä on ihminen, joka on vanhurskautettu Jumalan armon kautta uuteen elämään. Ei Nebukadnezarilla ollut mitään muuta tietä kuin nöyrtyä Herran eteen. Meidän pitää kuitenkin huomata, että Daniel oli rohkea. Hän puhui synteistä, kuninkaan synnistä ja rikkomuksesta. Ja Jumala auttakoon meitä, että me emme koskaan olemme hiljaa, kuin totuudessa pitää olla julistettu. Hän oli julisti lakia ja evankeliumia. Mutta me näemme, että kuningas ei vielä nöyrtynyt
Jumalan eteen. Kaikki tämä kohtasi kuningas Nebukadnetsaria. Ja me luemme sitten taas 12 kuukautta myöhemmin, kun kuningas oli kävelemässä kuninkaallisen palatsin katolla Babelissa, hän puhkesi puhumaan ja lausui näin: eikö tämä ole suuri Babel, jonka minä väkevällä voimalla olen rakentanut kuninkaalliseksi asuinpaikaksi majesteettuineni kunniaksi? Joo, minä olen suuri, minä olen tehnyt tämä. Sana oli vielä kuninkaan suussa, kun taivasta kuului ääni: sinulle, kuningas Nebukadnetsar, julistetaan, sinä olet menettänyt valtakuntaasi. Me luimme: tuhon edellä miehen sydän ylpistyy, mutta kunnian edellä käy nöyryys. On todellisesti sääli, että Daniel Nebukadnetsar ei halunnut noudattaa tätä neuvoa, kun Daniel antoi hänelle. Tietenkin Babylonia oli ihmeellinen kaupunki. Ne rakennusprojektit, mitä Babelissa oli, ne oli yksi niistä 7 ihmeistä. Ne Babylonian puutarhat. Mutta hän oli niin ylpeä ja Jumala oli varoittanut. Ja rangaistus tuli. Häntä alkoi vaivamaan kauhea hulluus, jota kutsutaan, ja tämä on todellinen sairaus. Sen nimi on buantropia. Kreikan kieli bos, se on lehmä, ja antropia on ihminen. Ihminen, joka tulee lehmän kaltaiseksi, muuttuu häräksi. Niitä on, lääketieteen historia on löydetty 54 tämmöistä tapausta. Ja kuuluisin on tietenkin Nebukadnetsar. Ja ne, jotka on tutkinut, ne muuttuu, ne alkaa kävelemään kaikille 4 ja ei puhu enää, ne saa ainoastaan muu. Ja alkaa syömään ruohoa ja kaikkia kasveista, mitä ne näkee. Ne haluaa olla lehmiä, härkiä. Ja aika usein tämä on skitsofrenian yhteydessä, että tämä on todellinen, vaikka hyvin ja onnelliseksi hyvin harvinainen sairaus. Mä oon kyllä skitsofreniaisia ihmisiä tapannut, mutta en ei ole koskaan ollut lehmiä. Se on aika hyvää. Että hän tuli ihan nautan kaltainen. Että tämä on ihan todellista, että sä voit katsoa, mä oon lukenut aika monta tuntia etsyn, ja siitä on aika paljon kirjoitettu tässä buantropiasta. Niin hän ylpistyi, ja Jumalan sana kävi toteen hänenkin elämässä. Jumala ei koskaan valehtele. Jumalan sana on toteus ja toteutuu. Herra on voimakas toteuttaa sanasi aina. Ja 7 ajan jälkeen, hyvin vaikeaa tietää, mikä tämä 7 aika oli. Onko se 7 päivää, viikkoa, kuukautta, vuosia? Mutta näyttää siltä, että kyllä se vähäsen aika oli, siksi hänen hiukset kasvoi ja kynnet oli niin kuin linnun, joo. Sanoiko, että se
me voimme lukea, että siinä Nebukadnezar, hänet ajistiin pois ja hän söi ruohoja kuin härät. Ja hänen ruumisa kastui taivaan kasteessa ja hänen hiukset olivat pitkät kuin kotkan sulat ja hänen kyntensä kuin lintujen kynnet. Että ainakin vähäsen aikaa, ainakin 7 kuukautta, hän oli ihan hulluna, häränä siellä. Mutta oli vielä tämä pikkusana, mutta. Kanta jäi. Ja Jumala oli julistanut, että hän ei tullut tuhoamaan, vaan nöyryttämään Nebukadnezaria. Ja kun se aika oli kulunut, Jumalan sanoo näin, minä Nebukadnezar nostin silmäni taivasta kohtiin ja minun järkeni palasi. Minä kiitin korkeinta, minä ylistin ja kunnioitin häntä, joka elää iankaikkisesti. Hänen valtaansa on iankaikkinen valta ja hänen valtakunsa pysyy polvesta polveen. Kaikki maan asukkaat ovat tyhjän veroiset. Hän tekee taivaan joukoille ja maan asukkaille niin kuin tahtoo. Ei ole ketään, joka pidäisi hänen kättään ja sanoisi hänelle, mitä sinä tiedät. Nyt hän on nöyrtynyt. Eikö ole ihmeetä kuulla tämmöisen julituksen pakana kuninkaan suusta? Tämä on mahdollista ainoastaan, kun Jumala ilmestyy ihmisen sydämeen. Ja näyttää, että hän on kaikki valtias Jumala. Ja jos hän oli ollut hullu ja ylpeydessään hullumpi vielä kuin härkä, niin nyt hän ei ole koskaan ollut näin terveä, kun hän ymmärsi, että hän oli itse asiassa ollut hullu, mutta nyt hän näkee selvästi. Hän näki, kuinka typerä hän oli ollut korottaessaan itseänsä. Jos me pysäytämme vähäsen aikaa tähän, niin tässä on jotain, mitä me näemme hyvin harvinaista uskovaisen parissa. Hän kiittää Jumalaa siitä, mitä hänellä oli tapahtunut. Hän kiittää Jumalaa, että Jumala kosketti häntä tällä tavalla. Että se oli kova koulu, mutta hän kiittää Herra siitä koulusta. Minä kiitin korkeinta ja minä ylistin ja kunnioitin häntä, joka elää iankaikkisesti. Että kaikki maan asukkaat ovat tyhjän verosia, että hän tekee, mitä hän tahtoo. Tietenkin se on hyvin, en mä sano, että meidän pitää kiittää Jumalaa, jos me olemme sairaita. Mutta joskus meillä on kokemuksia tässä elämässä, jonka kautta Jumala haluaa opettaa meille jotain. Ja me voimme kyllä kysyä häneltä, sinä joka olet taivaassa, joka teet ihan mitä tahdot, onko tässä jotain, mitä sinä haluat opettaa minulle? Anna minulle niin nöyrä sydän, että minä en vastusta sitä, mitä sinä haluat minulle kertoa, vaikka minä en tykkää tästä, mitä nyt minulle tapahtuu. Se on hyvin... me teemme hyvin, jos me pysytämme ja kysymme Herraa, ei vaan ainoastaan, Herra, voitko vapauttaa minua tästä? Mutta sanoi Herra, onko tässä jotain, mitä sinä haluat opettaa minulle? Ja myös vapauttaa minua tästä. Mutta kuitenkin, me emme pääse aina eroon sairaudesta. Jumala tässä elämässä ei meitä aina paranna.
Mutta hän haluaa aina opettaa lapsille jotain hänen armosta, jotain hänen omaisuudesta, että me kasvamme hänessä aina. Ja se menee joskus jopa itkun kautta. Hän kiitti Herraa, koska se oli murskanut hänen ylpeytensä. Se on vähän niin kuin kirurgi ottaa puukon ja aukaisee, että hän saa sen todellisen pahan, sen syövän pois. Se kestää ja se särkee ja siinä tulee jälkiä vielä, mutta se paha on pois. Se on otettu pois. Ja ylpeys, joka vei Nebukadnessarin katumukseen, otettiin pois, että hän sai uuden näyn Jumalasta ja nöyrtyi hänen eteen. Ja hän on hyvin järjellinen ihminen, siksi hän ymmärsi, että tämä on Jumalan tekemä. Se oli Jumalan tahdon mukaan. Voimme sanoa, että me saamme nähdä Nebukadnessarin taivaassa. En tiedä. Mutta minä kyllä, minulla on toivo, että me pääsemme juttelemaan vähän se, mitä siellä tapahtui 3000 vuotta sitten. Näyttää siltä kuitenkin, että hänen sydän nöyrtyi ja hän julisti, kuinka Jumala oli suuri. Ihan lopussa vaan joitakuita ajatuksia, mitä me voimme oppia tästä. Ylpeys on aina ihmisten hyvin lähellä, ihmissydäntä hyvin lähellä. Me emme tarvita suuraa Babylonia. Riittää, että minulla on hieno karriääri tai johon minä olen niin kuin panostunut paljon ja se on onnistunut. Ja minä voin sanoa, joo, se on minun ansio. Tämä on minun taloni ja minä olen sen tehnyt. Tämä on minun kaunis puutarha. Eikö kaikki tämä ole minun? Mutta me saamme unohtaa, että meillä ei ole mitään, mikä Jumala ei meille ole antanut. Miten me voimme sanoa, että minulla on jotain omaa, mitä Jumala ei ole sallinut mulle ja mitä hän ei ole antanut mulle hänen armon kautta. Mä oon tehnyt paljon työtä, mutta miten sä sait sen työpaikan? Miten sä sait sen? Etkö sinä rukoilu, että Jumala aukisi sulle oven ja saat työpaikan ja siitä saat palkan, että voisit ostaa talon. Ja nyt sä sanot, että tämä on minun talo ja se on minun tekoni. Se on hulluutta, niin kuin Nebukadnessarille se oli hulluutta. Ei. Se on Jumala, joka on antanut puutarhai, huoneesi, menestyksesi, työpaikan. Kiitos hänelle siitä. Me opimme tässä, että tärkeä on nöyryys Jumalan edessä. Sananlaskut 16.18 sanoo näin. Kukistuminen edessä käy ylpeys, kompastumisen edessä ylimielisyys. Vallastaan ja rikkaudestaan huolimatta Jumala nöyrytti Nebukadnessaria. Ja tämä pitää meitä muistuttaa, että nöyryys on tärkeä Jumalan edessä. Jaakobin kirja 4:6. Jumala on ylpeitä vastaan, mutta nöyrille hän antaa armon.
Ja tämä muistuttaa me myös, että ylpeyden seuraukset. Nebukadnessarin ylpeys johti hänet kärsimykseen. Kuka meistä haluaa syödä? Ruoha se ei ole hyvää. Vaikka minä olen vegetaarinen, en mä kyllä ruohoa syö. Porkkanoita, mutta en ruohoa. Se ei ole hyvä. Mä oon joskus maistanut, mutta ei se käy. Sanalaskut 89 ja 23 sanoo näin. Ylpeys alentaa ihmistä, mutta nöyrät hengeltään saavuttavat kunnian. Tämä on totta. Tämä toimii varoituksessa kaikille meille. Ja Pietari sanoo Pietarin ensimmäisessä kirjassa viides luku ja kuudes. Nöyrtykää siis Jumalan väkevän käden alle, että hän ajallaan korottaisi teidät. Tämä näyttää myös, että Jumala on kaikki valtias. Hän on ylitse kaikki kuninkaat, kaikki vallat. Jumala nöyrytti suurin kuninkaan, sen ajan suurin kuninkaan. Ja salmi 103:19 sanoo näin. Herra on pystyttänyt istumensa taivaasiin, ja hänen kuninkuutensa hallitsee kaikkia. Meidän pitää muistaa tämä ihan joka päivä, että Herra hallitsee kaiken. Ja vielä Jesajan kirja 46:10. Minä sanon näin, minun päätökseni pysyy. Kaiken mitä tahdon, minä teen. Tällainen on meidän Jumala. Kaikki mitä hän tahtoo. Ja me tiedämme, että hän on tahto, on hyvä. On hyvä. Jopa silloin, kun hän kukistaa meitä. Jopa silloin, kun meillä on semmoista, että me kysymme, että Herra, mitä mulle nyt tapahtuu? Hänen tahto on aina hyvä, siksi se tulos on aina hyvä. Ja me näemme, että ainoa on vielä, kun on henkeä, on myös mahdollisuus tehdä parannuksen. Ja Nebukadnessar tunnusti Jumalan ylivallan ja hän alkoi ylistämään Jumalaa. Suuren ylpeyden ja synnin jälkeen on mahdollisuus vielä sovintoon Jumalan kanssa. Jumala vielä etsi, ja tässä oli se satanen lammas, joka oli mennyt eksynyt. Ja Jumala lähti hakemaan Nebukadnessaria. Ja Luukas 15, ja lopetan sen kanssa. Minä sanon teille, samoin taivaassa on suurempi ilo yhdessä syntisestä, joka kääntyy, kuin 99 vanhuskasta, joka eivät parannusta tarvitse. Ja Jumala tekee vielä samaa työtä. Hän etsii hänen lampaat. Hän kutsuu kaikista ihmiskunnasta ja kaikista kulttuurista ja kielistä. Ja hän tekee sen tänään hänen seurakuntansa kautta. Jos me olemme yhtä uskollisia ja rohkeita kuin Daniel julistamaan, mitä totta on. Herra, auttako meitä. Amen. Rukoilkaa. Herra Jeesus Kristus, kiitos, että me saamme tulla sinun eteen ja pyytää sinulta armon, olla rohkeita kuin Daniel, että me julistamme aina totuuden, vaikka totuus ei aina kelpaa. Siksi me tiedämme, että sinun sanasi toteutuu aina. Se, mitä sinä olet päättänyt, se tulee toteutumaan. Ja me luotamme siihen, että sinä anna sinun hengen kautta meille voiman, että me voisimme julistaa. Että sinä Jeesus, sinä olet tie, totuus ja elämä vielä tänäänkin. Että sinä haluat, että kaikki ihmiset kääntyy sinun puoleen ja saavat sinulta armon. Että he voivat sinun vanhuskauden kautta murskata heidän synnin ja päästä siitä irti uuteen elämään. Niin kuin Nebukadnessar. Kiitos Herra,
että sinä annat meille viisauden, että me teemme ja että me ymmärrämme sinun tiesi meidän elämässämme. Silloinkin joskus meidän pitää mennä kyyneleiden kautta. Herra, opeta meitä niin, että me ymmärrä, kuinka sinä olet suuri ja minä, me olemme pieniä ja me tarvitsemme sinua joka päivä. Amen.